Aurinko paistoi. Lumi tuntui pehmeältä allani. Mielessäni myllärsi ajatuksia. Miksi en opi? Miksi en osaa? Miksi olen täällä yksin? Miksi olen täällä? Mikä tarkoitus tällä kaikella on? Minä laskin ja laskin laudallani edestakaisin, kunnes yhtäkkiä huomasin ajatukseni kadonneen. Lauta liukui lumen päällä. Minä olin osa tunturia. Ei ollut enää muuta kuin tunne tuulesta, laudasta ja liikkeestä. En tuntenut enää edes kehoani. Aurinko paistoi silmiini. Tässä hetkessä oli kaikki. Tämän meditaatioharjoituksen tarkoituksena ei ole vapauttaa sinua mistään. Sinun olotilasi ei tarvitse muuttaa mihinkään. Sinun ei tarvitse pyrkiä kohti parempaa elämää. Sinun ei tarvitse muuttaa mitään. Tässä hetkessä sinun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Ei tarvitse hyväksyä tai olla hyväksymättä. Anna itsesi olla juuri sellainen kuin sinä olet tämän harjoituksen aikana. Ja anna itsesi tuntea juuri niitä tunteita, kuin sinä nyt tunnet. Kiinnitä huomio omaan hengitykseen. Hengitä syvään ja pitkiä hengityksiä. Hengitä syvälle sisälle ja puhalla ilma rauhallisesti ulos. Tunne hengityksesi keuhkoissa, vatsassasi. Tunne, kuinka ilma täyttää sinut. Ja kuinka ilma virtaa sinusta ulos. Kuin kukka tuulessa kehosi huojuu hengityksesi mukana luonnolliseen tahtiin. Anna hengityksesi kulkea juuri siihen tahtiin, kun se kulkee. Tunne, kuinka kehosi lämpenee. Painut yhä kovemmin lattiaan tai tuolille, jossa istut tai makaat. Jalat tuntuvat lämpimiltä ja painavilta.
Jalkasi muuttuvat yhä raskaimmiksi. Ajattele varpaitasi ja tunne, miltä ne tuntuvat tai eivät tunnu. Pohkeesi lämpenevät ja tuntuvat raskailta. Polvet rentoutuvat ja päästät irti kaikista jännittävistä tunteista kehossasi. Reidet rentoutuvat ja tuntuvat painavilta. Pakarasi ovat painavat, lämpimät ja ihanan rentoutuneet. Lantionseutu rentoutuu ja tuntuu lämpimältä. Vatsasi lämpenee ja se tuntuu painavalta. Tunnet hengityksesi vatsassasi saakka. Tunnet, kuinka hengitys kulkee rauhallisesti sisään ja rauhallisesti ulos. Rintakehä rentoutuu. Selän lihakset rentoutuvat ja selkä painuu kohti lattiaa. Hartiat rentoutuvat ja kätesi tuntuvat lämpimiltä ja painavilta. Niskan seutu rentoutuu ja kaikki jännitys katoaa. Suu rentoutuu. Leukasi rentoutuvat luonnolliseen asentoon. Posket rentoutuvat. Silmäsi painuvat yhä kovemmin kiinni. Otsasi rentoutuu. Koko päänahkasi rentoutuu. Ja kaikki kireys katoaa. Olet nyt lämmin, painava ja rentoutunut. Hengityksesi kulkee omaan rauhalliseen tahtiin. Tunne, miltä hengityksesi tuntuu. Kuuntele, mitä kuulet ympärilläsi. Saatat huomata ajatuksia,
tuntemuksia kehossasi. Anna niiden kaikkien vain olla. Palaa takaisin hengitykseen, aina kun huomaat ajatustesi virran. Tunne, miltä hengitys tuntuu vatsassasi. Tunnetko, kun sydämesi lyö? Tunnustele, missä kaikkialla sydämesi lyönti tuntuu. Jos huomaat ajatustesi virran, palaa takaisin hengitykseen juuri nyt. Tunne, miltä hengitys tuntuu. Miltä kehosi tuntuu, kun hengität. Tämän enempää ei ole. Tämän enempää sinä et ole. Et ole yhtään vähempää tai enempää kuin ympärillä oleva luonto tai muut ihmiset. Sinä olet hengityksesi, sydämesi lyönnit ja erilaisia tuntemuksia kehossasi, jos olet niitäkään. Olet juuri nyt tässä hetkessä. Sinä olet tässä ja hengität. Tämän enempää emme tarvitse. Tähän rauhallisuuden tilaan voit palata aina kun tuntuu, että maailma kaatuu niskaan tai omat ajatuksesi juoksevat liian kovaa. Sinun sisälläsi on kaikki, mitä tarvitset. Kiitä itseäsi tästä harjoituksesta ja huomaa, että juuri nyt ympärilläsi on rauha. Esineet ovat edelleen paikoillaan. Kasvit kasvavat ja ovat elossa. Sää on kuin se on. Huomaa nämä kaikki ja palaa aina takaisin ajatustesi virrasta tähän nykyhetkeen.